Joulutarina. Joulu on vuoden parasta aikaa, koska on hyvää ruokaa ja lahjoja, jotka joulupukki tuo. Joulupukki asuu Karvatunturilla tonttujen kanssa tekemässä lahjoja lapsille, koska se kuuluu joulun, kuten myös joulupukin huuto hou hou hou. Joulupukin vihollinen on Vekara, joka soittaa noitarumpua. Hän tahtoo pilata joulun. Vekara tahtoo pilata joulun, koska hän ei saanut lahjaa 12-3-vuotiaana, joka oli kysymys, että pääsisikö hän tontuksi. Vekara pääsi tontuksi, vaikka oli ollut tuhma. Sen takia, kun joulupukki antoi luvan, koska oli unohtanut Vekaran lahjan monta vuotta sitten. Nykyaikana lapset odottavat joulua vain lahjojen ja joulukalenterin vuoksi. Joulun jälkeen kaikki ovat onnellisia. Itse odotan joulua ulkojaiden, ruoan ja lahjojen vuoksi.